Nyt alkuvuodesta tuli uusi sisustus tänne vaimon suunnittelema ja keittolounaat tuli grilliruokien lisäksi. Ja nyt ihan uusimpana tuli sitten nämä pizzat. Hyvä burgeri syntyy tuoreista raaka-aineista, laadukkaasta pihvistä ja hyvästä sämpylästä ja kastiketta omien mieltymysten mukaan. Siinä se on varmaan se ydin. Vaimon kanssa työskentely sujuu hyvin. Että periaatteessa vaimo tekee näitä paperihommia toimistossa ja enemmälti, että kyllä välillä tietysti täälläkin on paikan päällä mun apuna. Ja ainahan se hyvin menee, kun tekee niin kuin vaimo sanoo. No kiirettähän tässä on pitänyt kyllä, mutta muuten on kyllä hyvin vauhdikkaasti alkanut ja tuntuu silleen omalta hommalta. Ja mikään päivä nyt ei periaatteessa ole samanlainen päivä, että kaikkea uutta tulee koko ajan vastaan ja mielenkiintoista.